Mistä spurdot tulevat? Miksi me olemme tällaisia? Kaikki sai alkunsa kauan sitten, kun amerikkalainen pedobear oli päättänyt lähteä retkelle. Hän vaeldeli, kunnes saapui tuntemattomaan maahan. Pedobear ei tiennyt tuosta maasta nimeltä Antiikin kuvalauta yhtään mitään. Hän kuitenkin toivoi päätyneensä internetin pimeälle puolelle, joten hän jatkoi matkaa. Häntä seurattiin, eikä tuo pimeä puoli ollut sellainen, mitä pedobear oli toivonut. Yhtäkkiä häneen piikitettiin kannabista ja pedobear vaipui tainnuksiin. Hänet vangittiin ja ravinnoksi annettiin ainoastaan energiajuomia. Päivä päivältä, kuukausi kuukaudelta hän eli pelkään ES:n voimalla. Pedobear. Pedrobare. Pudropare. Spudropare. Spudrospadre. Spurdosparde. Lopulta spurdosparde otti lopullisen muodonsa, joka oletettavasti tapahtui risteyksenä amerikkalaisen Pepe Sammakon kanssa. Käytyään Insin Antiikin ylilaudalla, spurdospardesta oli tullut aligersantti spurdo ja loppuonkin sitten historiaa. Me spurdot tulemme katoamaan jokin päivä maailmasta ja uuden aikakauden lehdet havisevat jo puissa. Koittaa vielä se päivä, kun viimeinen ES juodaan, mutta siihen asti spurdoilkaamme ja väristelkäämme, jotta viimeinen sanamme tulisi olemaan Ebin.